No heippa rallaa. Täällä Poju lähettää nyt talviterkkuja kaikille faneille sinne ympäri Suomen. Me ollaan nyt täällä Paltaniemellä. Nyt on 12. päivä helmikuuta ja käyskennellään täällä Paltaniemen tai Kajaanin lentokentän takaisessa maastossa. Tuossa vieressä on ihan vieressä on Kiitoradan pää, mutta me ei siitä paljon höttyillä. Me ollaan niin kovia jätkiä. Ja tällaisissa maisemissa täällä nyt sitten mennään. Poju saa sanoa teille kans terkut. No niin, Poju sanoo terkut. Elä sinne hankeen. Mene vaan eteenpäin. Tää on aikamoista tämmöstä hangessa rämpimistä. Mut hyvä tekee Pojun lihaksille, kun saa vähän nostella jalkoja. Me ollaan nyt poispäin menossa tallilta, niin ei saa mitään hirmulaukkoja, mutta takaspäin kun tullaan, niin tullaan sen maalista kiitolaukkaa, että oksat katkee. Mut kokeillaan nyt, jos mä saisin sen tässä vielä nostamaan laukon. Mennään vaikka raviin vähän matkaa ensin. Mulla on aika löysät ohjat nyt, mutta ehkä se tykkää mennä. Oho, nyt vähän kompastuttiin. Jaha, lähtikin ihan kivasti. Joo. Ai niin, mä unohdin, että kun on löysät ohjat, niin silloin on myöskin pukkimahdollisuus. Ja seis. Brrr. No. Onneksi Poju on niin hyvin kasvatettu, niin se ei ihan pelkällä istunnolla. Istunnolla melkein pysähtyy. Melkein aina. Niin viime aikoina on ruvennut käymään myöskin niin, että se ei ihan enää päde. Elikkä mennään vaan vaikka tekis mitä. Mut me lähetetään kaikille terkkuja ja oikein hyvää talvea täältä Pojulta ja Hannalta. Moikka!